pyöräilemään. Tätä tuli harrastettu Kreikassa aika paljon. Olin Kosin saarella. Se on semmonen joku 20 kilometriä pitkä saari kokonaisuudessa. Et tosi pieni ja viikossa pyöräili varmaan joku 100-140 kilsaa siinä saarta ympäri. Mut sama homma täällä Espanjassa nyt. Lähdetään pyöräillä tutkimaan vähän maisemia. Ei ole ihan niin hyvät pyöräilymahdollisuudet kuin Kreikassa, mutta kokeillaan. Täällä on vähän pienemmät kadut, ei ole pyöräilyteitä erikseen niin kuin Kreikassa, mutta ehkä me selvitään. Tosi hyvän pyörän sain lainaan tosta isäntäperheeltä. Tällainen maastopyörä 21 vaihetta. Renkaissa on ilmaa, takarenkaaseen voisi vähän pumpata, kun on niin painava. Onneksi tässä on pumppu mukana. Nyt tässä on tunnin verran aikaa katsella maisemia ja sitten vaihdetaan laji autoiluun. Ready, set, go. Laitetaan pumppu takaisin paikalle ja lähdetään polkemaan. Aika mäkistä maisemaa pakko myöntää. Sitten kun mennään alaspäin, niin varmasti paljon mukavampaa. Suht kivan näköisiä taloja ja mikään urheilua. Kävin eilen juoksemassa tätä samaa reittiä. Oli paljon kevyempää. Vaikka tässä onkin hyvät vaihteet tässä pyörässä. Pikku lepo. Juomatauko. Hiki tulee hyötyliikuntaan. Pyöräilkää. Ja näissä maisemissa. Nam. Näkee ihan koko paikan yli. Tonne mä ainakin pyöräilin, tonne rakennuksen parkkipaikalle. Eilen kävin juokseen siellä, niin ihan törkeen nätti. Tosiaan juoksu oli jotenkin paljon kevyempää täällä mäessä kuin tää pyöräily, vaikka pyörässä 21 vaihetta ja polin ehkä kakkosella kuolen tänne. Reidet aivan hapoilu. Se on hyvä. Ei tunnu missään. Meni varmaan joku 15 minuuttia tossa. Vielä jatkaa joku 30 minuuttia, jos jaksis pyöräillä ja sit lepo. Tässä saa hyvin rusketusta sama. Ei voi kun nauttia. Itsensä rääkkääminen todella kiva. Ennen kuin jatketaan, niin pikkuherppy vettä. Eilen ei ollut vettä ja eksyin tänne. Niin. 40 minuutin lenkki. Niin voin sanoa, että oli aika soija, niin kuin nytkin on jo. Ja alle 15 minuuttia poljettu. Kips. Onneksi saa vaan rullata. Joku haukka. Tiedä mikä. Kyllä tämmöisestä maisemasta voisi maksaa vaikka itsensä kipeäksi. Ollaan aika korkealla. Tästä näkyy ihan kaikki. Fuengirola. Ei vaan Malaga on jossain tuolla. Siellä on ne vuoret, mitkä näkyy kämpältäkin. Ei ollenkaan hassumpi maisema. Mietin vaan, että mitä toikin talo tässä maksaa.
näkee ihan koko kaupungin merinäköala. Tonne kun kattois pidemmälle ja olisi vähän vielä selvempi sää, niin näkyisi kuulemma Afrikkaa asti. En ole itse vielä nähnyt sinne, mutta... Ihan huikea keli. Huikeat pyöräilymahdollisuudet täällä. Kannattaa tulla. Tossa takanakin on hotelli. En tiedä mitä se maksaa. Varmaan suht hapokas hinta siinäkin. Harva varmaan kävelee tuolta rannalta tuohon hotellille. Hyötyliikunta. Hyötyliikunta. Ajette konnetti. Hengissä vielä. Hapottaa ihan törkeästi. Äsken oltiin ton hotellin luona. Nyt ollaan tässä vähän korkeammalla. Täällä on ihan niin rikasta asutusta. Mutta ihan torkeen hyvät näköalat. Vähän tämmöstä maaseudumpaa, vaikka ei täällä eläimiä ole. Matka jatkuu maisemia ihastellen. Tää ei tunnu ollenkaan liikunnalta, vaikka hengästyttääkin ihan törkeästi ja kuuma on kuin mikä, mutta niin törkeen hienot maisemat, että ei voi kuin nauttia. Jatketaan matkaa. Uljas ratsuni. Let's go. Tippuu vaan hiki kädestä. Jyrkkiä ylämäet, mutta niin on myös nämä alamäet. Ei täällä uskalla kovin kovaa ajaa, varsinkaan ilman käsiä. Laitetaan kamera pois ja rullaillaan ja nautitaan näistä keleistä. Tää on sitä plussaa. Tosi rankka nousu, mutta sitten on myös rento lasku. Tässä kerkee palautuakin alamäessä. Tässä on varmaan oikeasti joku kilometri tää suoraan alaspäin tonne merenrantaa kohti. Lenkki on kestänyt kuvauksien kanssa semmonen 25 minuuttia. Ja tää nyt oli vaan tämmönen maisemakierros. Kokeillaan vähän kuumuuden kestoa ja näitä reittejä. Pyörä on hyvä. Jatketaan. Jos nyt pysäytään hetkeksi miettimään korkeuseroja. Mä olin äsken jossain noitten talojen tuolla toisella puolella. Laskin alaspäin oikeastaan, polkassa varmaan kertaakaan koko matkalla. Ja meni ehkä joku kymmenisen minuuttia. Nyt mä oon täällä piitsillä. En nyt ihan piitsillä. Tosta kun lähdettäis alaspäin, niin sitten varmaan joku 40 metriä vielä tuohon rantaan, mutta ilman hengästymistä laskeskelin tänne alas. Tosi rentoa. En ihmettele, että täällä ei jengi vedä pyörällä. Vähän ehkä rankka maasto ja sitten, että ei oo mitään kunnon pyöräteitä. Et päistellään noita autoja tuolla tai sit saat mennä tommosia ihan pikkukatuja. Mut itse kyllä nautin ihan törkeästi. Siis ihan älyttömän hieno paikka pyöräillä. Mieluummin mä rusketun pyörän selässä tai juosten, kun istun tuolla rannalla. Ellei oo sit joku tosi hyvä kirja, mutta en muuten. Mieluummin jotain aktiviteettia ja nauttii tästä kelistä, lämmöstä. Ja pyöräillessä ei edes ole niin kuuma kuin on tää ilmavirta. Pikkumatka vielä ja sit se on lenkki tässä. En tiedä isäntäperheen varallisuudesta, mutta tää asuinalue on ainakin aika rikkaan oloinen. Kunnon linnoituksia, korkeuserot jo näitten muurien ja korkeimpien rakennusten välillä on sitten jo varmaan joku 30 metriä. Että ei ole todellakaan varmaan pikkurahasta kiinni. Että tästä on joku varmaan joku 200 metriä kämpille. Mitä kaverit?
jatketaan. Puuskutan joka videossa, mutta niin pitääkin. Maisemamatkailu, pikku hyötyliikunta oli siinä. Palautetaan pyörä ja jatketaan sitten seuraavaa etappia kohti. Ehkä täytyy heittää pidempi lenkki vielä jossain vaiheessa, oli niin siistit maisemat. Mutta palataan astialle myöhemmin.